Kattokaa muuten, miten siisti paistinpanno. Siis, rest in peace se vanha. Sanokaa kaikki hyvästi sille vanhalle klommopannulle. Tää on tosi siide. Mikä juttu siinä on, että viimeksi kun mä yritin ostaa kenkiä, niin mä katsoin, että niiden hinta on 20 € ja ne maksoi vaan 10. Ja nyt kun mä yritin ostaa kenkiä, niiden hinta oli 25 €, mutta kassalla ne maksoi vaan 8 €. Ei Olavi, sä oot tulos mukaan. Nää 8 € kengät on nyt pitänyt paremmin vettä kuin ne 10 kengät, mutta nyt me mennään meidän viimeiselle 2 simulaattoriajotunnille. Ja sitten meillä on huomenna oikealla autolla ajoa. Mun mielestä on vähän tyhmää, että tuota simulaattoriajoa on 5 tuntia ja oikealla autolla 5 tuntia. Niin mä en tiedä, että jos saisit ekaa kertaa ajamassa autoa. Ja sitten 5 tuntia autolla ja 5 tuntia simulaattorilla. Niin kerkiääkö siinä oppimaan tarpeeksi, että sä pääset siitä ajotestistä läpi? Pelkkä lumi olisi ihan ok. Pelkkä vesi olisi ihan ok. Mutta tää on nyt aika perseestä, täytyy sanoa. Kelatkaa, kun mä asun niinku tuolla. Ja se autokoulu on tuolla. Niin tässä oikasis jonkin verran, jos pääsis vaan käveleen tosta noin läpi, tiettekö? Fuck Hämeenlinna ja fuck Turunlinna. Tässä on se oikee paras Suomenlinna, koska siellä on putkiliukumäki ja teillä ei. Tässä on yksi Suomen pienimpiä kaupunkeja. Ainoa ihminen, joka on tiennyt, missä Valkeakoski on ennen kuin mä kerron niille, oli Paulin pelivideot. Eli Paulin pelivideot on Suomituben Snorlax ja Suomituben yleistietomies. En saa salee kuvaa tätä, mutta nyt lähdetään luikauksella. Nyt toivottavasti, kun viimeiset 5 ajotuntia on ollut vaan semmoista, että harjoitellaan liikennevaloja tai tasa-arvoisia risteyksiä 2 tuntia putkeen, niin toivottavasti nyt pääsis ajamaan jotain muuta kuin vitun risteyksiä. Mä oon tosi mielenkiintoinen ihminen, mä ostin perunoita. Aika 5/5. Sitten me ollaan luikauksella vihdosta viimein kotona. Nyt meidän pitää enää viedä koira ja tehdä ruokaa. Ja sitten me päästään tekemään se niin kun, se tärkeä juttu. Oho, mä jätin tänne valot näemmä. Mistä jo toi, että tässä takana on onnellinen koira? Moi Olavi! Oliko ikävä? Miksiköhän Olavi ei tykkää tämän päälle laittamisesta yhtään? No nyt se esittää videolle, että se tykkää. Olavi! Tule! Tän ei pitäisi kiristääkään, mä oon sen kattonut, mutta jostain syystä se vaan aina lähtee karkuun, kun se pitäisi laittaa päälle. En mä tiedä, ehkä se tykkää juosta karkuun. Tässä on ihan hyvin tilaa ja tässä on kuitenkin turkkiakin vielä välissä, niin ei sen pitäisi puristaakaan niinku mistään täältä. Toi viimeinen simulaattoriajotunti oli niistä kaikista paras, tai noin viimeiset 2, koska ekat 5 oli vaan semmoista, että harjoitellaan, että kun valo on punainen, pysähdy. Kun tässä on stop-merkki, pysähdy. Mutta nyt se oli tosi paljon chillimpää siinä. Tietysti siinä oli kaikista tylsin osuus se, kun harjoiteltiin pimeä ajo. Ja sitten piti oikeasti varmaan 10 minuuttia putkeen ajaa auton ohi, kytkee lyhyet. Ja sitten kun auto ohittaa, niin laittaa pitkät. Juh. Mutta oikeassa kielemässä varmaan toi kaupunkiajo on kaikista tylsintä, niin oli tosi mukavaa, että pääsi ajamaan kaupungin ulkopuolelle kovempaa kuin 40. Kello on kohta 4. Mä pääsen vihdoista viimein syömään päivän ensimmäistä ruokaa. Ja sitten kun me ollaan saatu tää ruoka tehtyä, me mennään tekemään oikeasti videoita. Nyt me tehdään luikauksella nämä loput possupihvit ja vähän perunoita. Sillä valin kun Olavi seisoo tossa noin. Se aina seisoo tässä näin. Tai nukkuu tässä näin. Ja näyttää täältä. Niin kun, mitä sä yrität Olavi viestiä meille? Hyvää on maitojuuks, mut tuoretta sen olla pitää. Nyt, kun me ollaan vihdosta viimein saatu kaikki turha pois tieltä, niin me päästään aloittamaan. Mutta ennen sitä, muistakaa, että teillä on maanantaihin asti aikaa liittyä vielä siihen videoon, missä mä katson Jusu-aiheisia videoita. Eli teette jonkun Jusu-aiheisen videon, lataatte sen YouTubeen, menette mun Discord-servulle ja laitatte sen videoiden katsomisvideo tekstikanavaan linkin siihen videoon. Niin sitten mä katson niitä ensi maanantaina. Ihan ensimmäisenä, kun tehdään videoita, niin pitää olla se idea. Mä yleensä kirjoitan puhelimelle niitä ideoita ylös muistioon ja sitten siirrän ne tietokoneelle notepadiin. Mut niin, kannattaa oikeesti kirjoittaa kaikki mahdolliset ideat ylös. Ja sitten vaikka se olisi tosi huono idea, niin siitä saattaa kehittyä jotain. Tai sä saatat saada jonkun uuden idean ja sitten sä katot sitä, että aah. Mut joo, nyt me katsotaan videoidea listalta
joku videoidea, mitä me lähdetään tekemään. Joten nyt kun mä oon valinnut täältä listalta sen videon, me lähdetään tekemään tuommoista millaista olla kallujen luokalla videota, minkä mä oon halunnut tehdä semipitkään. Ja mä yritin kuvata sitä jo eilen, mutta mulla ei yksinkertaisesti ollut vaan tarpeeksi energiaa sen kuvaamiseen. Yleensä, jos se on vaan semmonen video, missä mä katon jotain, niin mä vaan isken kameran paikalleen ja isken koneen rekordaan mikkiä ja rupean vaan kuvaamaan. Mutta nyt kun meidän pitäisi kertoa vähän niinku tarinatyyppistä systeemiä, niin mä yritän kirjoittaa notepadille ylös niitä niinku videon pääpointteja, mistä mä haluan puhua. Ja nyt me ollaan kirjoitettu ylös noin videon kaikki pääpointit ja me lähdetään kuvaamaan. Mä oikeesti käytän tällä hetkellä kuvausalustana vaan asioita, mitä mä kasaan toistensa päälle ja sen päälle mä laitan tän kameran. Se on niinku very professional. Mut joo, me tavataan sit kun mä oon kuvannut sen ja mä näytän mitä mä editoin. Tässä on mun kuvausteline, kunnes mulla on varaa ostaa kamera. Aika 5/5. Joten mä näytän teille nyt vähän tätä editointiprosessia silleen tosi yksinkertaistetusti. Mä itse käytän Vegasia sen takia, että mä oon aina käyttänyt Vegasia. Jos te ootte vasta aloittelemassa, kannattaa käyttää Premierea. Se on hyvä, mistä aloitella. Mutta tosiaan, melkein kaikki, mitä mä teen tässä, pätee ihan kaikessa muissakin videon editointiohjelmissa. Meidän pitää aloittaa sillä, että Vegasi... ei se kaatunutkaan, mä luulen, että se kaatu. Meillä on tässä tää mun puhelimesta kuvattu klippi. Ja sitten meillä on tää mikrofonin äänitys. Joo, ja sitten me editään täältä se sama hyvää kohta. Hyvää päivää, lapset. Okei, tää alkaa eri kohdasta. Hyvää. Me editään hyvää päivää, lapset. Hyvää. Näin, ja sitten me katsotaan, että ne olisi about samalla kohdalla. Te näette, että nämä veivit menee samassa kohtaa, noi piikit on samassa kohtaa. Ja sitten me vaan... Hyvää päivää, lapsukai. Se on melkein kohdallaan. Hyvää päivää, lapsukai. Hyvää päivää. Tuu! Näin. Ja sitten me voidaan poistaa toi puhkan... Hyvää päivää, lapsukai. ...ääniklippi, hyvää koska päivää. Te näette, se on kohdillaan. Sen ei tarvi olla edes ihan kohdillaan. Ihmiset on yllättävän huonoja tajuamaan, että onko se ääni oikeasti kohdillaan. Ja sitten tosiaan, kun mä leikkaan näitä... Niin mä tykkään tehdä sen silleen, että aina siinä ruudulla tapahtuisi jotain, että mä puhun koko ajan, siinä ei olisi semmoista downtimea, missä mä oon hiljaa, koska just se hiljaiset kohdat on se, missä ihmiset klikkaa pois. Ja jos mulla on, niin kuin monessa mun videossa mä kuvaan mun webcamia ja mä kuvaan mun näyttöä niin kuin erikseen, niin mä yritän aina pitää ruudulla isompana sen, missä tapahtuu enemmän. Että jos mä niin kuin nytkin, tämä ruutu on isompana, koska mä en tee Vegasissa mitään, mutta sitten kun mä rupean tekemään Vegasissa jotain, niin mä näytän tämän Vegasin. Se on oikeastaan yksinkertaisuudessaan se. Ja sitten tämmöisiin klippeihin pystyy, kun mä sanon jotain voimakkaasti, sanon jotain tosi voimakkaasti, niin mä zoomaan sitä vähän ineen. Tää nyt on huono esimerkki, mutta sitten mä avaisin, tää nyt aukeaa mulla toisella näytöllä, mutta... Tämmösen pienen zoomauksen, niin, ja se näyttää nyt tyhmältä, mutta se, silloin kun sä katsot sitä itse videot, niin se vaan sulautuu siihen sisään. Sä et huomaa, että se tapahtuu. Silleen aika yksinkertaisuudessaan Jusu-videot tehdään. Tää nyt on 10 minuutin video, eli tästä tulee todennäköisesti joku 8 minuuttia. Sori, että mulla on vähän lyhyempiä videoita tällä viikolla, mulla on... Oikeesti ollut tosi paljon kiireet. Mä oon tehnyt kaikkea aivan muuta, että mä oon tänäänkin valmis vasta joskus. No siihen aikaan, kun mä menen nukkumaan. Todennäköisesti heti, kun mä oon saanut nämä videot valmiiksi, mä menen nukkumaan. Mutta joo, siinä tosi yksinkertaisuudessaan koko ajan actionia ruudulla ja sitten tämmöstä pientä kivaa katsottavaa, että se ei ole semmoista data tier, missä tapahtuu tosi paljon näytöllä, koska mä en vaan jaksa kautta osaa tehdä semmoista, mutta se ei ole myöskään leikkaamaton 30 minuutin video. Se on niinku se mun ideologia tässä. Mun videot on aika yksinkertaisia oikeesti. Kaikille, jotka haluaa tehdä videoita, niin mä suosittelen, että teette vaan videoita, koska liian moni on sille, mä teen sit, kun mä saan kameran. Mä teen sitten, kun mä saan asian X. Mä oon vittu puhelimella saanut 80 000 tilaajaa. Niin kyllä tekin pystytte tekemään teidän tyhmät YouTube-videot. Ja kun... Siinä on vaan se, että suoltaa tosi paljon asioita YouTubeen, niin sä opit tekemään sen
vaikka ne kaikki ei oskaan maailman paras idea, ja sitten sä näet vähän, että mistä ihmiset tykkää. Se on YouTube tosi yksinkertaisuudessaan. Ja sitten toinen juttu, mitä mä yleensä tein näiden kanssa, että mä sanon tosi paljon asioita väärin, mutta sitten kun mä sanon jotain väärin, niin mä sanon vaan sen lauseen uudestaan ja leikkaan sen väärin sanotun lauseen pois, ja boom, se kuulostaa siltä, että mä osaisin puhua. Ja nyt kun video on niin luikauksella editoitu, niin me rendataan se tietysti 1080p, ja sitten MP4-sena. Mä tykkään laittaa nää 1080p 60fps, koska ihmiset tykkää katsoa 60fps. Ja MP4-sena tosiaan kannattaa aina rendata kaikki videot, koska YouTube tykkää MP4-sesta tosi paljon. Se vähentää sitä käsittelyaikaa. Mutta siellä se video nyt luikauksella menee YouTubeen ajastetuksi. Jos pidit videosta, muista jättää se like. Me ollaan ihan kohta 100 koossa. Meiltä puuttuu enää 15 000, joten tilaa se kanava nyt.